Tämä on paras radio. Kiitos, että kuuntelet. Täällä soi tänne paras musiikki. Päivä, se on Janina tässä. Täällä ollaan nyt täällä musiikkiradiossa ja täällähän me tehdään siis, täällä siis on kaikkien oikein parasta musiikkia. Siis mä oon niinku tosi innoissaan, että mä voin juontaa tätä. Meillä on täällä Jyrki, miten Jyrkillä menee. Siis oli siellä Jyrki sitten, mutta me ollaan täällä Rykipohjassa ja nyt lähetetään täältä sitten vähän musiikkia soimaan ja sitten ilta jatkuu ja sitten mä menen huvitaan vielä, sitten käy niin. 89,3 FM. Rykipohja soi. Ei se on Janina täällä taas, mutta meillä on nyt Jyrki täällä puhuttelussa täällä talkshowssa. Siis mulla on nyt tällainen juttu, että Jyrki, mitä mieltä sä oot näistä uusista autoista, jossa on tällainen erikoisohjaus, että voi helpommin ohjata? Mikä tää voikaan? Jyrkihän siis, Jyrkihän tuli tänne aamulla, mutta sillä vaikuttaa taas olevan vähän paha päivä, mutta no siis, onko muita kuulumisia Jyrki? Missä mun lääkkeet? Niin, no, minä en niistä tiedä yhtään mitään, mutta no ei tästä talkshowsta vaikuta tulevan yhtään mitään, kun tää on taas juomuksissa tai jossain fentanylissa, mutta eiköhän me nyt laitetaan vähän musiikkia soimaan tai jotain mainontaa, mä en nyt tiedä. Siinä kuulitte vähän musiikkia, mutta nyt on mainoskatkon aika. Soi. Onko sinunkin vaikea ulostaa? Ei hätää. Ulosteimuri 8300 auttaa sinua kaikissa ulosteongelmissa. Laita puski peräsuoleesi ja se vetää kaiken ulosteen ulos hetkessä. Paina 599 €. Juurikin nyt sinulle erikoistarjous. Normihinta 680 €. Oikein mahtava tarjous. Ulosteimuri nyt halvalla. Siis nyt on kotiäideille paras monitoimilaite keittiöön, jota säkin voit käyttää ja se tulee olemaan todella hyvä.
Tää on siis aivan mahtava. Tää voi tehdä kaikkea. Tää voi pilkkoa sulle kurkut. Tää voi ulostaa sun puolesta. Tää tekee kaiken, mitä normaali kotiäiti tarvitsee. Tule hakemaan nyt K-kaupoista vain hintaan 188 €. Kiitos. Rykkipohja soi. Täällä ollaan takaisin Rykkipohjasoista. Täällä oli äsken joku argumentti menossa, mutta me ollaan nyt taas takaisin ja kaikki on hyvin. Meille Jyrki nyt ollaan niin kun täällä on ambulanssia odotellaan. Täällä on tehohoito valmiina. Mikäs on Jyrkin mielipide tästä? Siis Jyrkillä nyt tuli siis sydämen pysähys, jotenkin se pystyy vielä puhumaan, mä en tiedä mitä, mutta katsotaan nyt, että ehkä tästä saa jotain vielä aikaa, mutta tää ei todella paha tilanne, että ehkä tästä saa jotain aikaa. Mä oon siis Janina Rykkipohjasoista ja me soitettiin sulle just kaikkien aikojen parasta musiikkia. Siis nyt nykypäivänä hän on kaikenlaista musiikkia tarjolla, mutta me soitetaan vaan parasta musiikkia, koska se on parasta musiikkia. On todella tyytyväinen tähän meidän radion edistymiseen ja tää on tosi kiva juttu. Me myös ollaan saatu sponsoreita, jotta me voidaan mainostaa ja kaikkea kivaa. No, ehkä me palataan pian musiikin jälkeen. Paras musiikki, just sulle, Rykkipohja soi. Moi, mä oon Janina. Nyt mennään vähän tän musiikin pariin. Nyt ollaan saatu Jyrki ambulanssiin, mutta tärkein asia, paras musiikki jatkuu.